Eli nyt tulette näkemään, kun meidän Solanan oma bikinikilpailija Natalia reenaa noin 4 viikkoa ennen PM-kisoja. Näytetään 2-3 treeniklippiä, niin saatte käsitystä siitä, minkälaisia Natalian treenit. Natalia on nyt lämmittelemässä porraskoneella, mennään katsomaan. Porraskone on yksi parhaista lämmittelyliikkeistä ennen jalkareeniä. Paljon parempi kuin esimerkiksi kävelymatto, tai kävelymatullakin voi tehdä askelkyyppyjä. Mutta porraskoneen jälkeen tuntuu jo ihan kuin jalat olisi jo vähän treenattu ja pumpissa, kun aloitetaan tekemään. Näette kuinka monella eri tekniikalla porraskonetta pystyy tekemään. Nyt saadaan hyvä tuntuma pakara ulkosyrjään. Etureisille painetaan. Hyvä. Ja sitten siirrytäänkin itse treeniin.